Heippa ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä en tiedä muistaako kukaan, mutta jossain videossa mä mainitsin siitä, että mä mietin, että jos mä menisin pelaa sellaiseen yhteiseen säpävuoroon, niin tänään on se päivä. Ja mä en oo käynyt täällä koululla pitkä aikaa, niin täällä on jouluvalot tullut. Me tehdään vähän joulujuttuja. Valde vahvasti sen yhteistyökumppaneille lahjoja, niin me tultiin nyt toimistolle tekemään niistä lahjojen näköisiä. Täällä on nyt tällainen ahistavan keltainen pöytä, mutta ei ahistuta siitä. Tässä tulee nyt vähän tällainen aaltomaljakko-fiilis. Ai niin, meillä ei ollut saksia täällä. Noi on ensiapupakkauksen sakset. On sullakin suoritetut paikat. Tää oikeesti liukuu lähtiä. Tästäkin tuli nyt ihan paskaa. Hei, sä perit mun sellapaania. Ei hämmennytä. Mun tulee sellainen olo, kun me tehtäisiin jotain muuta noita. Täällä nyt on repeilöä. Mä otin sen luomen. Ja nyt meidän vika otetaan tästä kaikki ilo irti. Siis kerrankin on sellainen tilanne, että me tiedetään, mitä me tehdään viikonloppuna, koska me ollaan tänään lauantaina lähdössä Helsinkiin. Me mennään sinne vähän aistiin joulutunnelmaa. Toivottavasti me käytäisiin Tuomaan markkinoilla, mä haluaisin käydä siellä. Me lähdetään siis junalla ja sunnuntaina meidän pitäisi keritä joululounaalle. Katsotaan, että mitä me keritään siinä, että ollaanko me ihan väsyneitä. Kello on. Ui, olipa likainen toi. Oota. Noin kuva vuodesta. 11.06 ja meillä lähtee juna 11.30. Mä en tiedä, meillä menee tästä juna-asemalle vielä joku 15 minuuttia, sit me pitää laittaa autoparkkiin. Niin tässä on nyt oikeesti vähän tilanne päällä, että keritäänkö me. Mua harmittaa se, että me ei kerittyä vaan joulukalenteriin. Mua ei harmita se yhtä. Mä oisin saanut varmaan taas jonkun karkkiin. Ei tois, koska mä oisin avannut Chupa Chupsin. Totta. Nyt täytyy juosta. Täällä vihdoin ollaan! Siis mun mielestä on niin kiva olla täällä yhdessä. Arlo jakaa täällä joululahjoja, mut mulle ei edes annettu sellaista, mut onneksi Valde kävi sit hakeen mulle. Me tultiin Platsaan. Tää on yhtiin mun lempihotelleja, koska siis täällä on niin paljon kaikki tällaisia siistejä juttuja. Täältä voi laittaa valaistuksia erilaisia. Täällä on kaikkia tunnelmavaloja. Sitten täällä on kylpyammeesta, siis kylpyhuoneessa tossa on TV. Ja sitten, ja täällä on kiva lounge-tila. Mut eniten mä varmaan tykkään tästä sen takia, koska mä oon ollut täällä lapsena niin paljon. Nyt avataan tää Arla-pussin sisältö. Täällä on lappu. Vain K-kaupoista saa näitä. Täällä on tällaista valkosipulituorejuusto, vihreät yrtit tuorejuustoa ja sitten on jalapeeno. Tää valkosipuli kyllä valitettavasti ei tule meillä käyttöön, mutta nämä muut kyllä toimii hyvin. Täällä on nyt the lounge. Joo, tää on mulle tosi nostalginen paikka. Täällä on nyt kaikkea näitä juomia. Tällä hetkellä täällä on nyt kaikki tällaisia pikkusnäksejä ja sit saa tietty otettua kahvia ja teetä. Me nyt hetki hengähdetään tässä ja vähän kerätään energiaa tähän päivään ja iltaan, ennen kuin lähdetään tonne kaupungille pyörimään. Nyt mä oon lähdössä kaupungille. Valde käy hakemaan mulle jonkun yllätyksen, niin mä teen sen aikaa jotain muuta. Sitten me käydään yhdessä Tuomaan markkinoille. Mä en tiedä, meillä on taas niinku, mua ärsyttää, että miten meillä on joka kerta tällainen kauhean kiire aikataulu. Kello on siis kohta 5. Ja alkuperäinen ajatus oli, että me oltais 5 loungeissa, koska silloin siellä alkaa sellainen isompi tarjoilu, että siellä saa vähän enemmän ruokaa ja kaikkea juotavaa ja tollaista. Mutta se meni nyt vähän uusiksi. Ennen 7 kuitenkin pitää olla loungeissa. Kun täällä on nyt niin sumunen ja sateinen sää, niin täällä ei edes oo sellainen fiilis, että haluais mennä johonkin joulutorille. Me ollaan nyt menossa tänne loungeen ja kello on 18.30, eli ihan ok aika. Tässä on puoli tuntia aikaa nyt herkutella näiden herkkujen kanssa ja sit vähän ottaa jotain juotavaa. Ja siis kuten huomaa, niin me nyt ei keritty käymään siellä Tuomaan markkinoilla, mutta se ei haittaa. Mä en tiedä, kummat kengät mä laitan. Meidän illan suunnitelma on nyt se, että me lähdetään käymään kämpissä ja sit sen jälkeen me mennään varmaan teatteriin. Eli siihen yökerhoon. Ei mennä siis katsomaan mitään teatteria. Ja oikeesti, mitä vitsiä. Siis me nähtiin Valtteri Potta. Siis joku nainen tuli meidän viereen istumaan. Se niinku sekoili ihan täysin ja se kaatui ton meidän pöydän. Niin sit me saatiin ilmaiseksi samppanjapullo ja sit pari juotavaa, koska meidän tilaus vähän niinku meni siinä pilalle. Ja se ei ollut kauhean kiva istua tuossa pöydässä, koska kaikki ketkä meni siitä ohi, niin katsoi meitä vähän silleen vinoon, koska ne ajatteli, että me ollaan kaadettu noin juomat tuohon. Koska siinä meni hetki, kun henkilökunta kerkesi siivoamaan ne juomat siitä pois, koska siellä oli niin paljon ihmisiä. Mut joo, teatterista mä löysin jonkun puhelimen ja kävin viemässä sen pois. Ja sit me tultiin Heseen tilaamaan. Ja Valden lasit on tässä hetkessä hukkunut.
Ne on kadonnut. Heippa, huomenta. Me ollaan nyt aikataulussa lähdössä takas kotiin junaa. Tai mä en tiedä, ollaanko me miten aikataulussa, koska ei se ole yllättävää, että me ollaan silleen, että meillä on vähän kiire taas. Mut silleen, että me ollaan sentään herätty. On kyllä vähän se väsy. Eilen meni silleen sen myöhään. Ja meillä on taas ihan hirveen kiire. Tästä ei onneksi ole pitkä matka juna-asemalla. Meidän juna lähtee 19 yli. Meillä on nyt 11 tai 12 yli. Oikeesti? Joo. Ai niin, ja meillä on nyt kohesti käynyt Helsingissä se, että kun me ollaan tilattu Hesöstä ruokaa, siellä ei ole ollut melkein puolia meidän tilauksesta. Valitettavasti me ei ole tajuttu tarkistaa sitä tilausta, että onko siellä kaikki mitä me tarvitaan tai mitä me ollaan tilattu. Eilenkin puuttu 2 hampurilaista. No, onko se tietty, että ollaan silti hengissä? Meidänhän pitää juosta juna-asemalle ja me viimeksi, kun oltiin Helsingissä, meidän piti tehdä tämä sama juttu ja me oltiin silleen, että me ei enää ikinä koskaan haluta tehdä tätä. Mutta tässä me ollaan taas tässä tilanteessa, että me juostaan. Niin lähellä. Siellä se menee. Mitä me tehdään? Meillä jäi niinku ihan sekunnista kiinni ja me ollaan nyt koitettu katsoa kaikki junat ja bussit ja kaikki, että jos me päästäis ajoissa Lappeenrantaan, mutta ei me kyllä oikeasti, me ei päästä. Valde huomasi, että tuossa on juna, joka lähtee Lahteen, joten Valden pikkusiskolle tulee oikeasti varmaan vuoden pikkusisko palkinto, koska Valtsu soitti hänelle ja kysyi, että voiko hän tulla hakemaan meidät Lahdesta. Tuossa junamatkalla me sitten keksittiin se, että me voidaankin Lahdesta lähteä vielä Kouvolaan, eli lähemmäs Lappeenrantaa. Päästään lähijunalla sinne ja onneksi sitten Valtsun pikkusisko pääsee meidät hakemaan, mikä on siis tämä näyttää tässä videossa siltä, että tämä sujuu ihan sujuvasti, mutta me ollaan oikeasti pähkäilty näitä asioita ihan hirveän kauan ja tämä on ollut kauhea säätö. Onneksi näyttäisi nyt kuitenkin siltä, että me päästään silleen ajoissa sinne lounaalle, ellei tässä nyt tapahdu jotain ihmeellistä. Mutta siis me ollaan niin väsyneitä, että senkin toki tää on ollut jotenkin kauhean raskasta. Me ollaan nukuttu varmaan 4 tuntia, mutta vihdoin ollaan Kouvolassa ja me päästään auton kyytiin. Alunperinhan se lounas olisi ollut 1:00, mutta onneksi kaikille sitten kävi nyt tämän meidän sählingin jälkeen, että mennään tähdätään 2:00 ja nyt ainakin näyttää siltä, että me oikeasti kerätään. No niin, eli nyt ollaan taas aikataulussa. Meillä on tässä tunti aikaa lounastaa. Meillä on myös illalle suunnitelmana, että me lähdettäisiin katsomaan kauneimpia joululauluja Luumäelle. Mutta ennen sitä me ei oikeasti ihan pakko ottaa päiväunet, koska siis me ollaan ihan loppu ja väsyneitä. Mutta kiva, että me päästiin tänne lounaalle ja täällä on... Siis mun henkilökohtaiset lempparit on noi tollaset ruisleipäpalat, missä on päällä jotain lohikatkarapu-tahnaa tai jotain tollaista lohitahnaa. Superhyviä. Nyt on sit aika lähteä päiväunille ja mä voin tässä nyt sanoa sen, että me nukahettiin aika hyvinkin. Mä haluaisin niin kauheasti mennä katsomaan, mutta voidaanko me vaan nukkua, että mä en jakso lähteä mihinkään. Nyt on sitten tiistai ja tänään me vihdoin nyt lähdetään katsomaan näitä kauneimpia joululauluja. Ja me vietetään tänään meidän 2 keskistä joulua, koska me molemmat sit lähdetään kotikoteihin viettämään joulua. Ja siis valitettavasti Valden silmälasit oikeasti nyt sit katos se viikonlopun jälkeen, että niistä ei ole kuulunut mitään, vaikka me laitettiin teatteriin meidän yhteystiedot, että jos laseja löytyy. Mutta toivottavasti niistä on vakuutuksesta jonkun korvauksen, koska ne oli aika hintavat. Mutta me nyt tässä availlaan loput joulukalenterit ja sit meidän lahjat ja vietetään aikaa. Mut kiitos tosi paljon, kun sä katsoitte videon tänne asti ja muistat tilata ja muistat tykätä ja nähdään myös seuraavassa videossa. Moi moi!